Tuomas Veturi on ollut osa elämäni niin kauan kuin muistan. Sarja on ollut minulle hyvin merkittävä, että joskus mä vaan ihmettelen, miten tää sarja on pysynyt minun kanssani kaikki nämä vuodet. Mutta tämä ei ole mitään elämänkertaani. Se on vasta toisen videon aiheensa, jos se koskaan tulee. Tänään puhutaan jostain muusta. Minulla on tässä mielenkiintoinen tuote sarjasta, josta haluaisin kertoa kaikille. Tämä ei ole mikään arvosteluvideo, tää on vain asia, josta toivoisin, että monet pysyvät tietonsa. Mut ensin vähän taustaa. Tuomas Veturi perustui pastorin kiiroihin vuosina 1945-1972. Sen jälkeen hänen poikansa jatkoi kiirasarjan vuoden 2011 asti. Televisiosarja tuli 24 ja sehän oli iso menestys, että monet maat halusivat esittää ja jälkiä niitä sen omassa maissaan. Sarja tuli kotimaamme vuonna 2003 6. tammikuuta ja ensimmäinen jakso oli Pekan kaulaliina ja loput on historiaa. Ennen kuin sarja tuli Suomeen, oli vain olemassa vain kiiroja, jotka ilmestyivät kauan ennen televisiosarjaa. Se, mitä minulla on täällä, saattaa yllättää sinut, ja tämä on ihan virallinen. Valmiina? Okei. Tässä se on. Tämä oli sarjan ensimmäinen tuote, jotka tuli Suomeen. Joo, on se ihan oikea. Tässä kun näette, Tuomoksella on eri nimi. Hänen nimensä on Viljami. Eikä siinä ole vielä kaikki. Lähes kaikki hahmot, jotka ovat tässä kirjassa mukana, saivat omat nimet. Ajattelen vaan, että katsotaan ne kaikki nimet. No, toi on hyvin semmonen outo nimivalinta päähenkilölle, mutta luulenpa, että pystyn sen jonkin verran tajumaan sitä, että no, jos Veturi-sanassa on V alussa, eikä se eka nimi pitäisi myös alkaa V:llä, sama tapaan kuin esimerkiksi Akuankka, Paavo Pösösiäni ja niin. Toi on itse asiassa aika hyvä. Mä oon joskus ihmetellyt, miksi toi nimi ei ollut koskaan sarjan aikana muutettu sama tapaan kuin Ankkasen ja Teron nimet, kun nuo hahmot saivat nimet, suomenkieliset nimet vasta myöhemmin sarjan aikana. Ja toi Edward, siinä ei ole mitään pahaa, siinä nimessä ei ole mitään pahaa, mutta se on hyvin semmonen englantilainen nimi. Toi nimi ei olisi ollut hyvin onnistunut hyvin toi hahmolle aika hyvin. Ainakin alussa sarjan aikana tai sitten myöhemmin. En mä pysty sanomaan mitään, mutta toi on. Röpe. Eka juttu, joka tuli mieleen, oli Ripes Rosa. Mä vaan. Suomenkielisessä ei oikeastaan ole G-kiireimiellä alkavia nimiä, joten tästä en ole kovin yllättynyt. Mutta on se kyllä vähän huvittavaa, että tätä nimeä käytettiin sitten myöhemmin punaiselle kaivurille. Olen Jaakko, olen auttavaa. Tästä mulla ei ole mitään muuta kysyttävää kuin vaan, että miksi? Siis, miksi Petteri? Odotin jotain muuta kuin esimerkiksi Joni, Jimi, Jari, kaikki jotka alkavat I-llä. Mutta miksi Petteri? Miksi? Toi on kyllä hyvin suloinen nimi. Pakko myöntää, mä itse asiassa tykkään tästä Pietu-nimistä ehkä vähän enemmän kuin Pekasta. Siis Pekka on ihan hyvä suomennosnimin tähän hahmolle, ei siinä mitään. Mutta toi Pietu, en mä tiedä, se on aika söötti nimi. Se olisi hyvin sopinut aika, no hyvin. Wow! Katsopas! Tätä nimeä ei ole muutettu kokonaan. Siistiä! Eli tää on siis, okei. Okei. Mä olin vähän oikeastaan yllättynyt. Minä odotin jotain pahimpia nimiä Topille, mutta hei, Topi, hei, jos se toimii, siis se toimii. Joo, Vienno ja Valpuri. No,
mitä tästä pitää sanoa? Ne ovat kyllä hyvin vanha-aikaisia nimiä, mutta eiköhän ne olisi toimineet. En tiedä. Odotin, että hahmon alkuperäinen Suomen nimi olisi ollut Pertti, mutta jännä juttu, että he pitivät nimen. Nice. Ei tuu mitään uutta sanottavaa. Hannes? Hannes? Hauska fakta. Herra päätarkastajan oikein nimensä ei ole koskaan käännetty suomeksi, kun vasta CGI-jaksoja, jossa vasta silloin hänen oikein nimensä oli sitten Topias. Oi, sinua Topias! Ennen sitä ainut jaksot koko sarjasta, missä se sai tietää hänen oikein nimensä, olivat Diesel-isken jälkeen ja Jaskan Jekku. Pääharmistajan, siis herra Topham Hat. Hän on sentään herra Topham Hat. Minulla on kiire tapaamisen herra Topham Hatin kanssa. Joten mitä mieltä itse olet? Kumpi on parempi, Topias tai Aimo? Minusta Topias on paljon parempi nimi, se hyvin edustaa tämän hahmon ja se on aika hiton hyvä suomennos sitä alkuperäinen nimen, mutta mitä mieltä itse olet? Tätä kirjaa vilkaisuutani sanon ihan näin, että olen hyvin yllättynyt, mutta samalla ylpeä. Tämä kirja on historiallinen tuote sen vuoksi, että se oli ensimmäistä kertaa, kun suomalaiset näkevät näitä hahmoja. Kirja itsensä ei ole kovin erikoinen, se on vain kirja, jossa opetetaan lapselle kelloja lukemista. Onhan se kiehtovaa nähdä, miten hahmojen nimet käännettiin suomeksi. Ymmärrän hyvin, miksi monet niistä piti muuttaa, koska useimmat niistä ei oikein sovi niitä hahmoja kuin ne ovatkin. Vielä yksi asia, jonka haluaisin sanoa nopeasti, että työskentelen elokuvan projektin, siis suomenkielinen Fanidubbin projektin Tuomas ja Taika Rautatie. Minähän olen vastuussa tähän projektiin, ja elokuvan pitäisi tulla Studiofanituksen kanavalla joskus ensi vuoden aikana. Joten jos kiinnostaa nähdä, miten se projekti menee, tai minne se projekti tulee, tilaa kanavamme Studiofanitus. Siinä kaikki. Hei hei!